Ataako nyt se hermokin nappeli siellä pottiista? No niin, morjesta vaan. Joo, huollosta ei oikein kuulumisia keritty kyllä tekemään, mutta otetaan tästä nyt loppukuulumiset niin sanotusti. Elikkä kisa on ajettu läpi ja ollaan tässä kotimatkalla menossa jo ruokailun kautta kotiin ja kerron nyt Matti vähän siitä, mitä päivän aikana tapahtui. Ja kuuluvalla äänellä, kun ei kaikki kuule. Älä huu! Mites meillä meni? Mulla meni lanttu ihan jumiin, kun rupesi kysymään. No miten jos ykköspätkä? Ykköspätkällä tultiin vähän tunnustelle totuutelle sorapyörään ja alustaan ja näin poispäin. Mutta se kuitenkin tultiin silleen perusvarmasti ja se tuli ihan jees. Kyllä. Ei siinä ei oltu viimeisiä ei, omassa luonnossa. Niin, että sillä tavalla piettiin kyllä vauhtia kyllä jo silloin. Kyllä. Varmaan se niinku suurin jääminen tapahtuikin silloin siinä kahdella ekalla pätkällä. No siinähän sitä varmaan tuli sitä eroa. Varmaan niinku ajallisesti. Mm. Oltiinko me nyt niinku 7 sekuntia, nyt hyppään taas niinku loppuun, kun mun muista, niin oltiinko niinku 7 sekuntia niinku neljännestä sijasta ja niinku siitä viimeisestä pokaalista. Tavallaan, että ehkä siellä jäätiin. Ne on jossitteluja. Niin. Eikä siitä sen enempää. Mutta ykkönen ja kakkonen tultiin silleen kyllä tunnustelleen. Mutta hyvällä sykkeellä ja oli hauskaa. Ja oli kyllä makeita tietä laskea tulemaan. Kolmosella sitten. Sehän tuli kanssa hyvin. Siellä oli sitten onnettomuus. Lähtöpäässä sit odotettiin melkein tunti. Niin, tai siinä sitten päästiin pätkälle ja se oli kyllä tosi haastava pätkä kyllä. Siellä oli paikkoja kyllä, mutta päästiin maaliin ja taas oli hauskaa joo. Ja sitten huoltoa kohti lähettiin ja Aalto rupesi pitämään semmoista ihme niin kuin tärinää ja vapinaa ja nakkutusta ja noita kartani hajoamaan. No siltä se tuntui ihan. Soitettiin huoltoon, että kartani valmiiksi, että hirveästi ei ole aikaa, että vanha putki pois ja uusi tilalle ja on the road. Pysähdyttiin tankkaamaan sitten, niin oikea takapyörä oli tyhjentymässä. Se varmaan se perän lukko rupesi hakkaamaan vastaan, kun tuossa on vähän bändingillä se lukko, niin se joo. Kuulosti ihan siltä, että se purkaantui se kartta. Niin, sit tuli muutossuunnitelmia, vaihdettiin varapyörät taakse ja rikkinäs renkaat Volt-autoon ja näin poispäin. Ja ihan hirveästi siinä ei ollut aikaa sitten siinä huollossa kyllä touhuta ja siinä oli ihan täystyö. No, siinä oli käytännössä, kun tultiin huoltopaikalle, niin meillä oli 15 minuuttia aikaa sellainen, että meidän piti olla jo siitä huollosta lähtenyt eteenpäin AT-pisteelle. Niin. Eli alle 15 minuuttia oli niin aika. Se 13 minuuttia varmaan ehkä sitten. Niin, kun tehokasta peliaikaa. Niin, että sinne kuitenkin sitä autoa hyppäämiset ja lähtemiset ja se siirtyminen. Kyllä. Mutta joo. Sitten lähdettiin eteenpäin ja nelosta kohti. Siellä sytyttiin. Siellähän rupes maistumaan. Vitsi, kyllä oli makeita laskea. Vaikka meillä oli ne pikkasen huonommat pyörät takana. Mutta mä en tiedä, kun antoi vaan pyörän pyöriä ja antoi sen liukua aina. Että kun otettiin käyttää sitä tietä hyväkseen, niin mahdollisimman paljon. Niin siellä kyllä kello sit tykkäsi. Joo. Kaikkien yllätykseksi. Että oli makea pätkä tullut. Joo. Siitä jäi kyllä tosi hyvä mieli. Se oli oman luokan toiseksi nopein aika. Joo.
jäätiin pohjasta. 4,3 sekuntia sulla jäätiin niinku siitä kärkiajasta. Joo, elikkä vielä just tossa Matille sanoinkin, että vielä se F-Cupin pohja-aika jäi oottamaan vähäksi aikaa, että ei vielä. Täytyy sanoa, että vitsi, kyllä täytyy sanoa, että... Mut mahikset on olemassa. Oli niinku mukava nähdä, että siinä saa eikä ollut tilanteita, eikä mitään. Pahoin. Niin siis sillä, että... Sillä yksi oikein tuli vähän tauluun, mutta siitä selvittää. No joo, eihän se nyt. Mutta siis sillä tavalla kyllä... Hyvä mieli jäi. Kyllä. Ihan... Nythän me ei toki tiedä, että onko muilla ollut ongelmia, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. No ei sillä ole mitään aikaa ja sillä hyvä. Niin, joku puuttuu kuitenkin siihen. Niin. mutta se oli hieno juttu ainakin henkilökohtaisesti. Olin ihan innoissani siitä, että kyllä. Näki sen. Täytyy sanoa, että pieni ehkä jopa riemukin juhustui siinä. Kyllä. Sitten oli... Vitonen ja kutonen, ne oli nyt niitä sitten, mitkä ajettiin toiseen kertaan. Eli se oli niinku aamu ykkönen ja oli se nyt kolmonen, kun se oli se, mitä ajettiin aamulla. Niin taisi olla. Joo. Ja no se vitonen tuli vielä. Vielä yritettiin kyllä tulla ihan silleen hyvin, mutta ajolinjaa joutui muuttaa välillä aika paljon, kun kiviä oli kaivautunut ajouralle. Ja se on nähty, että tuolla kun ei oikein kestä vetää niiden kivien yli ihan kovin raakasta. Niin, aina on ongelmia tiedossa. Pikkasen säälittiin sitä, että ei ollut optimi ajolinja, mutta kuitenkin ihan rivakkaa vauhtia tultiin ja näin poispäin. Se tuli kans hyvin. Sille kutoselle lähdettiin vielä ajamaan hyvää suoritusta ja se tulikin kyllä niinku, kun sanon mihinkä asti se tuli hyvin, mutta ensimmäinen maakosketus tuli keulalla. Paljonko hän kilometriä olisi ajettu? Puolessa välissä. Semmonen nypyn yli ja heti nypyn takana aivan jäätävä reikä. Eikä mihinkään päässyt karkuun. Ei, ja vauhtia oli toista sataa varmaan. Niin, toista sataa meikkaisi. Ja sitten kun ei voinut ihan mennä jarrulla siihen pattiin, niin se löi aika hemmetin kovaa sitten. Kyllä. No ei siinä vielä kaikki. Päästiin palamattaa eteenpäin, niin samanlainen paikka. Ihan samanlainen paikka. Nypyn takana vielä isompi reikä. Ja ei muuta kuin siihen etupyörättiin sieltä varmaan särky nyt niinku, voi sanoa, että kaikki. Et siellä niinku etuiskarit meni vissiin solmuun silleen, että keulaa kun nostaa, niin se jää sinne ja alas kun painaa, niin se jää sinne. Ja pyörissä on haritusta niinku vähintäänkin riittävästi. Kyllä. Ei tarvi lasermittalaitteita. Ei tarvi kun meidänkin ilman laseja nää sen. Ja veteen tuumas, kun jossain vaiheessa päästikö ne maaliin vai mitä? Maaliin jälkeen. Eipä se on hetkeen näin hirveen tuommoseen autokirjassa. Joo. Oli se kyllä aika karmea vajaat. Oliko? Se lähti siis jarrutuksessa, se ampu ihan minne sattuu. Aivan siis poikittain. Ja ei se suorallakaan. Sehän tempo suorallakin ihan minne sattuu. Joo, se oli ihan ajettava kyllä. Mutta pätkän maalissa, kun pysähyttiin ottaa kypärät pois siinä sitten pätkän niin maalin jälkeen ja katsottiin auto, niin keula oli sellainen niin kuin ihan alalla. Se oli alhaalla. Se oli niin alalla. Niin jumissa siellä. Niin. Jotain käsittämätöntä taas. Jotain vääntö jostain ja rajusti. Kyllä. En tiedä, täytyy vaan hämmästellä, että miten nuo niinku, tavallaan oikeatkin kilpa-autot kestää nuo. Niin. No, ne on niin rajuja töyssyjä, että en tiedä. Kyllä jotenkin tuntuu hurjalta, että
veneestä. Niin, ja kun se vanne on mennyt, sehän eikö ruvennut tyhjennä? Niin, se ainakin siinä on semmonen jälki, että se vuotaa se rengas. Ja ne on nyt käsitelty ne vanteet ja renkaat. Tänään meni niinku kaksi rengasta ja yksi vanne. Joo. Aika raaka päivä oli kyllä silleen niin kuin pyörille. Kyllä. Pyörille oli kyllä. No, mut sellainen päivähän se oli ja maaliin päästiin ja sijoitukset katsotaan yleensä maalissa ja PNC-jäksi me nyt oltiin sitten lopputuloksissa ja omassa luokassa PNC-jä. Yleiskilpailusta nyt ei ole katsottukaan. Ei ole katsottu joo. Missä siellä on, mutta se tosiaan... Kohta se... katsotaan, kun saadaan videon päätökseen, niin ruvetaan kahtomaan, missä sitä on ollut. Se tosiaan meni se sitten, se kutosen loppu joutui laskemaan sitä vauhtia, kun se alkoi mennä niin mahdottomuksi se auto ajaa. Kyllä. Että nyt enää vetä puskaa, että siinä sitten sen remontin määrä on vielä aika paljon eskaloutuu vielä isommaksi. Kyllä. Se nosti pyykkössä johonkin kankaalle vielä sen takia, kun se on mahdoton ajaa. Näin on. Kaiken puolin hyvä päivä, kiva päivä, sää oli kiva ja näin poispäin ja komeita päivä. Joo, ei mitään. Tästä on hyvä jatkaa ja tosiaan niin Incar-videot, joku kysyy tuleeko Incar-videota, no tulee Incar-videota heti kun kerkeen tehdä. Huomenna on äitien päivä, todennäköisesti voi vähän hiljasta olla videoiden tulon kannalta. Ehkä jotain, ehkä ei. Ja jossain vaiheessa auto ilmestyy sitten meikäläisen pajalle en tiedä vielä milloin, mutta ruvetaan taas purkaa keula levälleen ja tarviiko jotain muutakin sitten, en tiedä vielä, mutta ainakin etujousitus puretaan kokonaan ja uutta ohjaussipukkaa meillähän on uusi varattuna ja uusia osia varmaan kaikkea muutakin tarvii ja koitetaan haarukoa ja vaan mistä taas saadaan osia ja sitä rataa, niin hei mitä? Kiitos kaikille. Kiitos kaikille. Ketä mukana kuulutti, että on kyllä komeita sektiä, että on ladan mukana aina olla tällä reissulla. Kyllä. Nytkin tänäänkin oli porukkaa tuolla aika hyvin tuolla reitin varassa, niin oli mukava, kun aina siellä täällä oli niin hirmu rykemä jossain ja... mutkan takana auttamassa. Kyllä, ja kyllä mä niin kuin aina hauska huomata, miten se vaan kun ladan tulee, niin käsiä nousee. Kyllä. Mutta ei mitään. Kiitos tästä ja morjens.